Remo täällä, ja tämä on Sly Kolmosen nostalgisen läpipeluun 5. jakso. Olemme ylittäneet jo reilusti pelin puolivälin, ja Kuolleet miehet eivät lavertele on tämän pelin viimeinen tämmönen kunnon hub worldin, missä saa vapaasti käyskennellä sisältävä jakso. Itse asiassa tämä sisältää periaatteessa kaksi semmoista, mutta siihen tullaan sitten, kun sen aika koittaa. Elikkä ihan tähän heti alkuun pitää sanoa, ennen kuin lähdetään liikkeelle, niin tämä on itse asiassa varmaankin mun suosikkijakso kaikista 4 Sly-pelistä. Ja mä en edes osaa selittää tarkalleen miksi. Tai no, jos miettii, niin se varmaan johtuu ihan tämän jakson tematiikasta. Siis mua ei edes oikeasti yhtään haittaa, että tää on ihan täys rip-off siitä ekasta Pirates of the Caribbean-leffasta, mikä tuli käytännössä just ennen kuin tämän pelin kehittely aloitettiin, eli 2003. Ei sitä yhdennäköisyyttä ole vaikea huomata tässä. Jopa musiikin kohdalla, mistä aika monta nuottia on kopioitu suoraan Hans Zimmerin vihkoista. Siis tarkistakaa vaikka, verratkaa huvikseen. Mut se ei haittaa jostain syystä mua yhtään tässä tämän jakson kanssa, että kai se on vaan tää merirosvo-teema on vaan niin perhanaan koukuttavaa, että koska sille jos miettii, niin ei näistä tehtävistä edes kovin moni, no okei, jos nyt mietitään, niin on nyt yli puolet semmosia mun mielestä aivan loistavia. Ehkä yksi osa, mikä liittyy myös tähän jakson kiinnostavuuteen, on myös se, että tää tuli ihan täytenä yllätyksenä silloin, kun tätä ekaa kertaa pelasi niinku ite. Kun aikaisemmin oli tullut vaan pelattua kavereiden luona näitä jaksoja 1-4, kun se kaveri ei ollut ikinä päässyt jaksosta 4 yli, niin sit kun pääsi itse tähän jakson 5 ekaa kertaa, niin tää oli silleen, että häh? Tää oli niinku täys uutuus. Sitten ihan jakson tarinan osalta, niin tässähän on hyvää sidosteisuutta, elikkä katapultti tämän jakson juoneen juontuu siitä Dimitrin kanssa tehdystä sopimuksesta, mikä niinku tehtiin jo 3. jakson alussa. Elikkä tämmönen Dimitrin kaari, tai tämmönen, niin on aika selkeässä osassa tässä pelissä, että se on 1. jaksossa, se vapautetaan, 3. jaksossa tavataan uudestaan, tehdään sopimus, 5. jaksossa sitten se liittyy koplaan. Elikkä sehän on Dimitri, jos lasketaan, että se on 1., 3., 5., 6., se on suuremmassa määrässä jaksoja kuin Penelope tai Panda King. Ja sitten sekin, että tässä Hub Worldissa pystyy tekemään kaikkea jännää. Ja me tarjotaan katsoa ne jänskät jutut tästä jaksosta ihan heti tähän alkuun, kun exploitataan näitä Slyn liikkumisglitsejä hieman ennen ekaa tehtävää. Joten tästä näin. Dead Men Tell No Tales, eli tästä se siis pitää mainita, että siis ihan oikeesti, se viimeisin Pirates of the Caribbean-leffa, niin sillä on sama nimi kuin tän jakson alkuperäiset nimi. Mikä yhteen sattuma, mutta se johtuu ihan vaan siitä, että toi Dead Men Tell No Tales on semmonen niinku kunnon fraasi. Se on niinku merirosvo-aiheisissa jutuissa, niin kunnon fraasi, siis sitä on käytetty aika paljolti. Jos miettii noita kaikkia 4 Sly-peliä, että missä näitä fraaseja on vasta alettu käyttää, niin musta tuntuu, että tämmönen mitään sanomaton fraasi, kun kuolleet miehet eivät lavertele, niin ei tämmösiä Sly-pelien jaksojen nimessä nyt ole käytetty edes paljoltikin. Mut tää nyt oli yksi niistä aikaisimmista ilmiselvistä esimerkkeistä. Sly 4:ssahan niitä sitten alettiin viljelemään ihan kunnolla. Siellä tuli kaikki 40 Thieves, Turning Japanese, Go West, Young Raccoon. Se oli ihan pelkkiä fraaseja, se Sly 4:n jakson nimet. Sly 3:ssa vaan tää yksi. Sly 2:ssa ei nyt silleen tuu mieleen. Sly 2:ssa kaikki jaksojen nimet sopii kontekstiinsa kuulostamatta yhtään kornilta. Mut nyt mä alan taas suistua vähän pois raiteelta, niin aloitetaan se jakso taas pikatahtia. Tästä näin. Sanoma tuli yhtenä lauantai-yönä. Se oli Dimitriltä, jolle jäin Hollannissa palveluksen velkaa. Hän oli jo varannut koko tiimille matkan Verikylpylahteen valehenkilöllisyyksillä. Maailman laittomimman kaupungin asukit jatkavat jääräpäisesti merirosvo esi-isiensä puuhaa eristyksissä valtavirrasta. Dimitri selitti meille koko tilanteen risteilyn aikana. Dimitrin isoisä, René Lousteau, oli kai sukelluksen pioneeri. René hankki omaisuuden ryöstämällä hylkyjä. Mutta hänen onnensa loppui, kun nuori roisto nimeltään Musta Täplä Pete varasti hänen saaliinsa ja rakkaat sukellusvälineet. Murtunut René lopetti aarteen etsinnän ja perusti lopulta perheen. Dimitri kuuli nuorena tämän tarinan
ja halusi hankkia varusteet takaisin. Se oli siis tehtävämme. Meidän piti hankkia takaisin nämä sukellusvarusteet. Ei hassumpi diili, jos me saadaan koplaamme tällä sammakkomies, mistä Bentleyn mukaan olisi apua Cooperin holvin murtamisessa. Bentleyllä haivot käy aina. Ja jälleen kerran tän jakson setup, niinku ai tossa kun se tehtävä on, Slyke sanoi, että ei hassumpi diili, niin kyllähän tässä on aina jotain plot twistejä takana, kuten onkin. Ja toisin kuin muissa jaksoissa, mitä mä muistan, kolmos, kakkos ja ykkösjaksossa kaikissa niin lähettiin silleen, että kopla vaan tulee jostain kaukaa turvataloille. Nelosjaksossa tultiin suoraan sitä diaesityksestä turvataloa, vitosjaksossa aloitetaan vaan suoraan jostain jaksosta. Ja täällä on nyt lopulliset tehosteet, mitä niinku oikeesti se varjovoimataso kakkonen, kyllä, tänne kiitos. Mä vahingossa ostin tuossa välissä Mörille sen jonkun tehostimen, mitä mä en muista. Ryoichi hyväksyy. Hyppyhyökkäys taso 3. Ja paholaisen tuliisku. No. Niin, raivoisa liekkimätkäys, kun se oli. Paholaisen tuliisku. Se on parempi nimitys kyllä. Mutta kyllä raivoisa liekkimätkäys on käytännöllinen taistelutilanteessa. Ostetaan tää pois ja ostetaan nämä loput sitten jakson loppupäässä, koska niistä laivoista nyt tulee sitä rahaa kuitenkin ihan huolella. Musta täpläpete on eläkkeellä ja asuu täällä kaupungissa. Mä merkkaan paikan jatkopisteellä. Olen näkymätön, wuhuu. Tosin paitaa kyllä kuluu aika nopeasti. Piraattipuhetta ensimmäinen episodi, ja tässä on tämän jakson Hub World, jossa siis ollaan käytännössä vaan puolet siitä, mikä on sinänsä yllättävää. Merirosvokaupunki. Mikäs laiva se tuolla on? Kyllä tonne pääsis jo periaatteessa. Elikkä näiden laivojen mastojen katolla on tämmöset korkeat paikat. Tuolla on jotain korkeaa metikköä, minne ei lähtökohtaisesti pitäisi päästä. Tuolla on Kallinan huippu, minne ei lähtökohtaisesti pitäisi päästä. Elikkä mitäs ne jännät jutut oli, mistä mä puhuin? No, katsotaas ihmeessä. Joten mennään tänne laidalle, saadaan tosta vähän korkeutta. Ja nostaanpa ihan huvikseen tästä tonne kielekkeen päälle. No tässähän voi seistä, joo. Tässä ei lähtökohtaisesti voi, mutta itse asiassa täällä ollaan. Nämä ovat läpinäkyviä. Tästä voi käytännössä pudottautua kohti tyhjyyttä. Ja sitten olemme täällä päällä. Ja tästähän voi pudota aika nopeasti. Eli tää on aika tyhjää tilaa täynnä. Tästä huomaa vielä paremmin, miten tää alue on jaoteltu. Tossa on itse asiassa kaupunkiosa. Sitten tänne alkaa jo, täällä alkaa jo metikkö. Täällä on näitä leirinuotioita. Ja sitten tietysti kallolinna tuolla. Ja tuolla noin, tuossa huipulla. Koska mä ajattelin, että voitais mennä sinne. Ja tonne Kallolinnan huipullehan pääsee helposti tästä näin. Tästä pääsee Skyrocketilla helposti. Näin. Ensinnäkin Kallolinnan huippu nyt on aika helppo. Näin, täällä ollaan. Joten ensimmäiseen tehtävään tuolla, ja siitähän pääsee tästäkin jo aika helposti. Täydellinen osuma odotettavissa. Siinähän on musta täpläpete! Voiko merirosvot elää noin vanhaksi? Nehän kuolee keripukkiin tai jotain. Älä herpaanu hetkeksikään! Kaikki merirosvot ovat tappajia! Ne eivät luota ulkopuolisiin tippaakaan! Miten sulta käy merirosvomurre? Taisin unohtaa uunin päälle. Vitsaile vaan! Mutta sun silti pitää saada ton tyypin luottamus! Ai näin nopealla tahdilla, ok. Musta täpläpete. Mä tulin puhumaan aarteesta. Se on kuulemma sulle tuttu aihe. Aarre? Jaa.
mutta siitä asiasta en suutani avaa sun kaltaisten kanssa. Häivyn näkyvistäni, maakrapu! Mä puhun kultakolikoista vaan mun toverin, riidanhaastaja Timin kanssa! Eikö tästä voisi keskustella? Naama kiinni, torakka! Tai tukin sen miekallani! Kitarissa siinä ainakin kärsii! Ihan kun tosta olisi puuttunut tavu. Todellinen päivänsäde tuo mustatäpläpete. Jotta jäärästä saa mitään irti, meidän on uskoteltava hänelle, että sä oot riidanhaastaja Tim! Mitä Timille sitten tapahtui? Luutantit nousivat kapinaan ja jakoivat saaliin! Kapteenivaatteita myöten! Tää on viimeinen merirosvokaupunki, joten heidän on oltava täällä. Totta puhut! Tuo on kivijake! Kiven kova heppu! Hän vei silmälapun! Kestäisiköhän puupää ankkurin iskua? Sen pitäisi teota, toveri! Kivijake vihaa apinoita! Jos hivautat palmupuita, hän tulee juoksujalkaa! Ja saat hänet ankkurin alle! Mulla jo rakettikenkiä, niin tästä tulee yllättävän vaikeeta. Just näin. Osuma oli pakko ottaa tässä tilanteessa. Tuu sitten tänne. Käymme tähän hetkeksi. Se kyllä vähän kaarteli ihmeellisesti, joten nyt sitten painetaan täysillä loppuun saakka. Erota apinat! Mitkä apinat? En mä edes kolistellut mitään puita tai mitään. Mikä on nopein tapa liikkua ilman rakettikenkiä? No se on tämmöset yksinkertaiset villit loikat eteenpäin. Ei siis mitään tuplavilliloikkia, ne alkaa olla jo vähän hitaampia. Tämäkin siis siltä varalta, jos jotain jopa kiinnosti, tullaan toisesta suunnasta. Toinen luutnantti on tuolla! Häneltä pitää varastaa puujalka! Puujalka? Ihan tosi! Eikö se ole vähän tylyä? Sä tarttet sitä pukuun! Se on ainutlaatuinen! Mutta nyt sun pitää murehtia sitä, miten ohitat henkivartijat! Mä hoitelen heidät yhden kerrallaan, eiköhän se siitä. Niin, tai sitten käytetään varjovoimaa. Loistavaa työtä! Sitten vielä yksi luutnantti, Hermonen! Ikävä kyllä sana on kiirinyt, että joku johtaa luutnantteja! Joo, katsotaas onko se siellä oikeesti tällä kertaa. Sehän ei ihan aina siellä ole. Pitää tulla täältä alhaalta asti oikeastaan. No siinähän se on. Ryöstetään se ensin. Kato, mitään ei voi tehdä. Silloin olisi miekkaa. Osuuko se muhun oikeesti? No näköjään. Niitä on kaikkialla. Ryökäleet lähestyvät. Pysy hereillä. Pysy valpana, Ned. Pysy valpana. Niin terävänä kuin kirves. Mä tiesin sen. Totta se on. Timin kätyri tuli kostamaan. Nappaa hänet. Hänellä on Timin hattu. Jas. Jahtaamistehtävä. Näitähän ei nyt itse asiassa loppujen lopuksi ole paljon ollutkaan. Tää vastaa hyvin paljon sitä Octavio-keikkaa ykkösjaksossa ja Niila-tehtäviä. Sillain kakkosessa. Ei tässä mitään ihmeellistä, kohta tulee lisää kommentteja. Mitä, kun otais puruttaa veneen sieltä vai? Siitä saat, veijari! Ilmiselvästi sainkin. Hoi! Kaksi vartia aika kummalakaulu arvoisin. En olisi kyllä voinut jäädä odottelemaankaan. Villillä loikalla pysyy ihan hyvin tässä perässä. Miksipä se ei? Oho. Melkein putos.
Mennään kuulemaan Mustatapläpeten kommentit tästä kaikesta jahtaamisesta. Katsokaa etenne, kakarat! Mennään tältä puolelta. Oi siellä! Mä oon selkämerta vasten! Mä antaudun! Mä haluan vain hattusi. Mun hatun? Siitäkö tässä on kyse? Vie se homeinen riepu ja painu tiehesi! Hienoa! Sulla on nyt rinnanhaastaja Tim Valeasu. Palaa Mustatapläpeteen luo! Ja olkaa vanhoja kamuja! Ja muista se merirosvo murre! Kyllä. Ja sehän ei näe mua, jos mä tuun tähän näin. Perus. Häh? Rinnanhaastaja Tim! Sä palasit senkin kaksinaamainen meijari! Joo, kaveri, ja... ei pahalla, mutta puhutaanpa aarteesta. Heitetään ensin vähän herjaa, senkin paviaanin pöntöön. No niin, nyt muisti kuosii. Mä oon tästä, Sly. Merirosvoilla on tapana solvata toisiaan kilpaa. Älä voi missään nimessä toista mitään, mikä on jo sanottu. Antti tulla täyslaidallinen merikarhu. Höpisevä, kotiloselkäinen, säkillinen toukkio. Sä olet höpisevä, kotiloselkäinen, säkillinen toukkia. Täs pitää oikeesti keskittyä. Mutta mun mielestä sä olet typerä, keripukkinen. Ankkurikallo. Pikkasen tuli tommosta taukoa. Ja pistetään tommosta. Sä olet hölmö, keltamaksainen, kuuraaja. Totta tosiaan, mutta sä olet hylätty, kierrosilmäinen, apupoika! Aasin korvainen, hampaaton valaanpieru. Sä olet aasin korvainen, hampaaton valaanpieru. Ha! Kiroilet kuin kakara! Sä olet kirpun kokoinen, ankannokkainen, lehmälläjä! Tuli kaikki ne vaihtoehdot, mitkä aiemmin niin oli siinä. Joo. Vai niin, sä olet papukaijoja rakastava, peukaloaan imevä, pussi oksennusta. Mutta mun mielestä sä olet sieltä löyhkäävä, merilevä hörppivä, täysin turha tapaus. Mutiseva krogiaki. Taava lantakasa. Sä olet mutiseva, grogia kittaava, lantakasa. Sehän on Riinan yes. Karhoja, Tim. Anteeksi, että tää vanha merikarhu ei tunnistanut sinua silmillään saman tien. Eipä ole maalla tai merellä ketään, joka herjaa yhtä hyvin. Kerrohan, kaveri, miksi palasit vastaan nyt? Mä tulin hakemaan osani aarteesta, joka me varastettiin vuosia sitten siltä René Lustöltä. Se oli hyvä keikka. Puhun siitä usein olusilla. Me haudattiin se saalis Tikarisaaren uumeni. Niin, ja monia vuosia pidin aarrekartan piilossa kuin lapsen kapaloissa. Haetaan se. On aika nostaa säästöt ja elää herroiksi. Minun hävettää kertoa, mutta mä hävisin Kaljuunan korttipelissä, toveri. Mikä pahinta, kartan varasti se kauhea kapteeni Lefie. Mitä? Mä oisin lävistänyt hänet miekalla ennen kuin luopunut siitä lampaan nahasta. Se Lefie ei ole perusmerirosvo. Ei. Häntä pidetään seitsemän meren nokkelimpana miehenä. Se paholainen, se asuu tuolla. Sieltä löydät kartta ja kuolemasikin. Jos haluat aarteen, toveri, menetyksin. Mun seikkailut on seikkailtu. Kiitos, Pete. Sä oot ollut hyvä ystävä.
Niin, ja sä oot yhä luiseva, sen haiseva, karva, kourainen mudan tonkia! Tää on oikeesti varmaan niinku paras aloitustehtävä missään jaksossa ikin. Musta täplä Peten ansiosta! Me saatiin vihje Rene Loustiin aarteesta! Loustin! Annattu Tikarisaarelle, maa-alueelle, kaukana nykyisestä paikastanne! Selvitäksemme sinne, meidän on varastettava merirosvolaiva! Harmi, kun nämä kurkunleikkaajat ovat näin... kurkunleikkaajia! Ensin Murray ja Sly varastavat jollan ja ampuvat peräsimen laivoista, jotka voisivat lähteä taka-ajoon! Se saa varmasti satamapartion liikkeelle, joten varautukaa meritaisteluun! Kun se on hoidettu, me voidaan lähteä satamasta vapaasti! Sillä välin Penelope ja mä murtaudutaan Laffin linnakkeeseen Laffiin. Ja varastamme aarrekartan! Kun tavoitteet on saavutettu, me varastetaan laiva ja suunnataan Tikarisaarelle. Ja siellä seuraamme karttaa ja kaivamme saaliin esiin! Nyt ihan sivumennen sanoen, niin ei taidettu Bentleyn ääninäyttelijälle antaa paljon lausumisohjeita. Sehän on ollut Stöö. Jotenka ensimmäisenä... Missäs nämä tehtävät nyt ylipäätään onkaan täällä? No siis... Taistelupari on niinku puoliksi hyvä tehtävä. Tuho jolla on niinku ihan älyttömän hyvä. Mennään sinne ensin. Nyt ollaan väärässä paikassa. Väärä laituri. Niin. Entä noi ankkurissa olevat laivat? Nekin voisi mosauttaa! Älä niistä murehdi! Me ehditään kyllä karkuun ennen kuin merirosvot soutaa tuonne asti! Sitä paitsi, kun sä alat ampua peräsimiä, satamapartio tulee taatusti paikalle! Kuulostaa ihan tuhovoimaisen miehen keikalta! Sä... Sen sanoit! Hoitele satamapartio! Niin kukaan ei voi ajaa meitä takaa! Kun me omitaan paatti! Sly taisi saada jollan irti! Onnea matkaan! Bentley sanoi aika moneenkin keikon alussa, että onnea matkaan. Vois laskee. No ei. No niin pojat! Murray soutaa ja Sly miehittää tykkuun! Ampu kauemmat pitämällä R1-näppäitä alalla! Kuinka pitkälle pitää mennä? Hyvää työtä! Ryhmätyö tuntuu sujuvan! Laiva ei lähde vähän aikaa mitenkään! Mä en pienenä, muistan kun tätä ekaa kertaa pelasin, mä en osannut yhtään tähdätä tällä tykillä. Mä niinku tajusin vasta, en tiedä kuinka monella pelikerralla. Että miksi tää tehtävä oli ollut mulle niin vaikea, kun mä en vaan osannut niinku ladata tätä tykkiä. Että pitää niinku pitää pohjassa tätä R1:stä tässä, että noi menee kauemmas noi ammukset. Työ etenee hienosti, mutta nyt panokset kovenevat! Satamapartio saapui! Toi panssari näyttää lujalta. Mahtaako tää tykki tepsiä? Totta puhut, Sly! Murrayn on törmättävä siihen jollalla, jotta panssari irtoaa! Hienoa! Tykin kuulien väistely tympikin! Nyt mä alan murtaa kalloja jollalla! Kun Murray saa panssarin irti, heidät on upotettava tarkkaan tähdätyllä tykin kuulalla! Yrittäkää vaan väistää nyt! Mä kolautan teidät ensi viikkoon! Tää menee niin törkeen nopeasti tää Murrayn tällä veneellä. Mutta siis joo, tästähän on olemassa varas haaste, niin kyllä tätä on tullut veivattua sen verran, että kyllä tää pitäisi hoitua. Tästä tuli valmis. Mä otan kyllä osumaa tällä hetkellä. Se valmista tuli, valmis ampumaan. Kun se kutteri tulee, niin siinä kyllä menee yleensä vähän helttiä, että panssari mietin, läks. Että mahtankohan mä kuolla tässä vikassa vaiheessa. Se siitä! Mahtavaa!
Kova voimapari Murray ja tykkimies Sly pistivät taas tuulemaan! Mitä? Häh? Sori Gamut, en tiennyt, että satamapartilla on kutteri! Homma on vielä kesken! Jeesus, se on valtava! Kaikella on heikko kohta. Kato sen mastoa. Sitä on paikkailtu jo jonkin aikaa. Totta, Sly! Toi masto kaatuu meidän mahtimme edessä! Oli niillä tykeä yksi tai kaksi, me pannaan paremmaks. Mä en ole nynny, mutta me voitaisiin väistellä kuulia. Tai väistä! Sekin toimii! Häh? Oliks tää joku... Nyt tässä oli jotain kielioppiveivausta. Tää oli jotain hämärää kielioppiveivausta. Mäkään en tajunnut tästä mitään. Kalan ruoka. Te kaverit lopetatte kuhertelun! Tavataan piilopaikassa! Jotain rajaa! Niin. Hyh. Bentley, oletko hieman... Tehdään vaihto. Ja Bentleyllähän päästään tuonne tehtävään nopeiten katon kautta. Plus adrenaliinipuuska. Tuolla noin. Aika kova pudotus taas. Vauhti vaan kiihtyi, kun putos kohti maata. Okei, Penelope. Mä olen asemassa leijuspektrometrin kanssa. Mikä? Kuvaltaisen laitteen etsissä metallirakenteita, jotka muistuttavat jotain lipasta. Sellaista, jossa aarrekarttaa voisi säilyttää. Selvä, Bentley. Mä sytytän kynttilän. Rauhoitu, Bentley. Se oli hämärä NASA-viittaus. Miksi tytöt ovat aina Slyn perään? Nyt vähän... Se ei ole reilu! Aihe vaihtuu aika nopeasti. Ei kuullut! Ei mitään. Sanoin vain, että tuuli on sopiva lähtöön. Aloitetaan! Sanoisin, että Bentleyn psykoosit. Tietoja alkoi tulla. Ne ilmestyvät spektrometrin matriisiin. Mitä noituutta tämä on? Nojaa. Parasta ampua ensin ja pohtia sitten. Ei, en mä siirtäneet tietoja vielä. Kappaleet ovat yhä ehjiä. Levy hajosi, mutta tiedot on yhä luettavissa. Mutta se on rikki ja mä viritän varusteeni tuhoutumaan aina toimintahäiriön jälkeen. Levy tuhoutuu, jos sen yrittää poimia. Ahaa! Entä jos voisimme lukea levyn sisällön ennen kuin koskemme siihen? Niin juuri! Mä voin lähettää autoni keräämään tiedot. Sen koodikanta on sama kuin levyn, joten sen pitäisi pystyä lataamaan sen sisältö. Sepä se! Hae tiedot autolla, niin tiedämme minne meidän pitää iskeä kalliolinnakkeessa! Tää oli huvittava, kun tässä päästellä autolla niinku ihan vaan menee tässä Hubworldissa. Koska täällä on kaikki mahdolliset vartijat sun muuta. Ihan vapaasti päästään kulkemaan täällä. Ja täällähän ei ole mitään semmosia esteitä, mitä silloin nelosjaksossa oli sen linjoja pitkin tehtävän suhteen. Kun silloin piti vaan yksinkertaisesti... Kyllä, siksi tää on jotenkin hauskaa. Saa vaan ampua kaikki. Elikkäs, joo. Mä en tiedä oikeastaan mikä se tarkka taktiikka on, mitä tää kannattaisi tehdä, mut whatever. Missäs näitä nyt on? Tästä pääsee aika hyvin. Tossa piti olla aina tarkkana. Mä muistan, että mä aina missasin ton silloin, kun tätä pelasekoja kertoo.
No kaikki pitäisi saada loput samasta paikasta, kun menee vaan tänne. Ja nyt et putoa mihinkään rakoihin sun muuta hauskaa. Noin, ja sitten... Se on siinä, kunhan tää kääntyis vielä vähän nopeammin. Kävipä tuuri. Se siitä! Nyt meillä on kaikki spektrometrin tiedot! Odota! Odota! Löytyi! Itäisten ikkunoiden lähellä on valtava kirstu! Mennään! Mennään. Vaikka täältä taas kerran. Miksipä se ei? Ja sitten adrenaliinipuuska. Just. Ja muusta ei väliä. Tämä Lafi on ajan tasalla. Hän taisi nähdä levyn ja nosti linnakkeen kaikki laskusillat. Sisään ei pääse. Mä oon tavannut hänenlaisiaan ennenkin. He eivät luota kenenkään. Joten heillä on aina joku pakotie. Sitä joutuu vain etsimään hieman. Vau! Wow, Sly on opettanut sulle paljon. Boom. Sly, me ollaan tiimi, jos et huomannut. Mä oon operaation aivot, ja hän on pelkkä kenttäagentti! Pelkkä kenttäagentti? Kuulostat mustasukkaiselta. Niin... no niin. Kumpa en olisi tässä tuolissa? Voisinpa juosta köysillä kyllä. Ja hyppien lipputangoissa kyllä. Sitä rataa. Niin. Mutta en voi! Osaat muita asioita. Sly ei osaa virittää satelliittia tai kirjoittaa C-koodia. Tai kirjoittaa edes C-tä! Juu, hän ei ole kovin tekninen, mutta pitää lähteä. Emme löydä takaovea seisoskelemalla. Oi, anteeksi tuo juttu seisoskelusta. Älä viitsi, Penelope! Sehän on vain sanonta! Ja totta kai pelin tekijät on ajatellut, että mennään tuolta tai jotain, mutta siis... No siis, miksi ei tässä näin? Ehkä joo, ei tosta pääse, mutta täältä kylläkin. Ei ihan. Niin näin se meni, mä mietin aina, miten toi oikein toimii aina. Tämä ovi on lukittu, mutta tuon kävelytien tuen pystyy varmaankin räjäyttämään. Älä nyt sano, että mä putoon sinne, niin... Hyvä. Nyt on aika heltit vähissä. Mitä tossa tapahtui? Mistä tossa tuli rahaa? Tuo on varmaan Lafi. Mennään ylös, jotta meitä ei huomata. Selvä. Sanon kautta ukkosen pauhun, että se levy taivaalla oli vasta alkua. Mutta se katosi, sir. Laskusillat on ylhäällä ja kaikki on hiljaista. Niin, niin. Jokaisella on oikeus mielipiteeseen. Paitsi, että täällä periaatteessa ei. Mutta mä en halua kuulla sitä, aliperämies Jones! Kyllä, sir. Ylensin teidät kaartin kapteeniksi. Kiitos, sir. Tuplaa partioita, pysykää valppaana. Myrsky nousee. Mä olen sisällä kiduttamassa vankeja. Kutsukaa, jos tarvitsette apua. Ei, sir. Tarkoitan kyllä, sir. Mulla ei muuten ole raivopommia. Ai, ai, ai. Emme pääse sisään noiden vartioiden ohi. Aika käydä hurjapäiseksi! Niin, tai sitten ei. Mitäs mulla on tää? No, mulla hulluus isku, koon epävakautta, mut raivopommi puuttuu. Se olisi kyllä ollut... Siis niinku, se olisi kyllä ollut tässä niinku paras mahdollinen, mutta on mulla sentään... Näin!
perverted. Tuolla on arvoa sinnekin vielä. Käydään hakee. Penelope vaan jäi tonne noin, antoi Bentley hoitaa koko homma. Nössö. Näyttää tavalliselta kahden painikkeen salvalta. Kun sanon kolme! Mihin se tota... Yksi, kaksi, kolme! Ei hullumpaa, Bentley, ei hullumpaa jäi. Yksi, kaksi, kolme! Mun mielestä Penelope yleensä sanoo se. Eiköhän se tää ole? Enpä ole ennen nähnyt näin ansoitettua kirstua! Enpä tiedä. Näyttää aika helpolta. Jos olisin tuonut avainsarjani, tää olisi jo hoidettu. Niinkö? Käydään sitten hakemassa työkalut piilopaikasta! Mä haluaisin jäädä tutkimaan tätä kirstoa, jos se vaan sopii. Selvä se! Mä palaan pian! Siis niinku Penelope yksin jää merirosvolinnoitukseen, joka on vartioitu ehdoin tahdoin. Minulla on kiintoavaimet ja olen jo palomatkalla! Hienoa! Mutta mä taisin jo avata sen! Miten? Tässä se on! Tikarisaaren aarrekartta! Aa! Silmäni! En näe! Jonkinlaista sokaisupölyä! Mitä? Ei hätää, mutta mä putosin lähelle etuovea. En pääse piilopaikkaan, kun nostosillat ovat ylhäällä. Mä pelastan! Mä keksin kyllä jotakin! Täydellistä! Tuskin haittaa, jos otan autosta tykkitornin! Valtia, Bentley! Mua alkaa pelottaa täällä! Nyt vasta. Yritä kestää! Uusi paranneltu tartuntakamera on jo matkalla! Karmea pölyä! Mä en näe mitään! Tästä tartuntakameratilasta siis ei voi poistua tässä. Elikkä joo, tää... Ei nyt niin mukava osio tästä tehtävästä, mutta kyllä tääkin nyt kelpaa. Varsinkin kun saa nyt vihdoin alkaa mäjäyttää porukkaa, niin missäs tuo on? Ei hätää, Penelope! Unitikkani eivät tehtyneet siltoja! Sillat romahtivat alas, mutta en usko, että selviän piilopaikkaan sokeutuneena. Selvä. Mutta jos menet liian kauas, mä en kuule ääniä. Elikkä siis Bentley hämää lintuäänillä. Jos huuteli vaan, että täällä näin, niin vartijat vähän herättäis oman mielenkiintonsa näitä ääniä kohtaan. Mutta muuten kun nämä on lintuääniä, niin sitten ne ei kuulemma mieti yhtään mitään. Niin kuin näillä vartijoilla ei ole niin kuin mitään tajua siitä, että miltä normaalit lintuäänet kuulostaa. Aha. Selvä. Paikka ollaan. Jep. Hypp. Mä lähestyn asemaasi. Hyvä. Kuulin. Jep. Missäs kaikki pikkuvartijat on, vaikka mä vaan näen niitä? Liikkeellä ollaan! Matkalla ollaan! Itse tuhoon pistin päälle jo siellä. Penelope! Bentley! Kiitos! Mua alkoi jo tosissaan pelottaa. Sä pelastit mut.
Ei hätää! Mennään sisään ja varmistetaan, ettei pöly aiheuttanut muuta! But the power of boners was too great. Ai, nyt on yhtäkkiä Slylla vaan tehtävä ja ei edes dia-esitystä. Niin se tuli kai jo siinä edellisessä. Hei! Missäs mun oikeesti eka kerta ikinä, kun mä menen tätä reittiä tonne? Aina on saanut käyttää sitä katapulttia. Okei, Sly! Päätapahtuman aika! Mä oon odottanut tätä. Joka varas uneksii varastamansa kerran merirosvolaivan. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta se on kuin miehuuskoe. Tästä tulee mahtavaa. Koska nouset laivaan ensimmäisenä, haluat ehkä intoilla ääneti. Jos yövartijat huomaa sut, paikka alkaa vilistä vartioita, ja muilla ei ole mahdollisuuttakaan! Älä nyt, Kamu, sä puhut mulle! Mulla on 4. asteen musta vyö näissä jutuissa. Tapaat Murrayn jollalla, mutta muista... Hiljaa! Selvää! Hei! Putkeako matkassa? Satama miinoitettiin edellisen keikkamme jälkeen. Me taidettiin säikyttää ne pahasti. Heltti tallella edellisestä tehtävästä. Aika hienoa. Nuo tyypit ja tosi äänetin. Mitä ihmettä? Niin, mulla oli toi L1:stä tuo valeasu eikä varjovoima. Ei, siinä oli se kanuuna. No, tällä kertaa selvisin. Selvän teki. Reitti on selvä. Tulkaa! Selvä! Mä alan soutaa porukoita yli! Joskus, jos se on se kanuunan lähellä ja se osuu se vartija siihen, niin se pukittaa silleen, että se hiljainen siivous ei toimikaan. Se siitä! Jengi on kannen alla! Pannaan paattiin vauhtia! Kun me nostetaan purjeet ja lähdetään matkaan, joku rannalla tekee hälytyksen ennen pitkää. Ei hätää! Me tuhottiin satamapartio! Reitti on selvä! Te teitte hyvää työtä, mutta Kalliolinnassa on vielä tykkejä. En usko, että tykkimiehistö tehtivät ajoissa asemiin ennen kuin pääsemme kantamalta, mutta ajattelin silti mainita. Seilataan sitten kaikin purjeen sataman suutokohden. Jos te olette valmiit, lähdetään. Jokainen kuhnittu sekunti lisää riskiä. Totta! Murray, nosta ankkuri! Bentley, mene kannen alle säätämään painolastia. Mä nostan purjeet ja panen paattiin vauhtia. Yksinkö? Fly, sä komennat! Ohjaa laivaa vasemmalle pitämällä alhaalla L2-näppäintä ja oikealle pitämällä alhaalla R2-näppäintä! Pitäisikö herättää kaikki ampumalla tykit? No joo, mut kuitenkin niin mä olin ihan varma, että Bentley sanoi tuossa äskeisessä klipissä, että Kalliolinnassa on vielä tykkejä. Siis ihan varmasti. Näin se meni. Olemme pian poissa kantamalta! Loistavaa! Me selvittiin avovesille! Ja sitten ihmetellään, missäs nyt ollaan. Joo, elikkä tää on tää toinen hubworldi, mikä tässä on, elikkä tää laivakartta tai tää merikartta, missä voi oikein seilata. Ja täällähän nyt on ne tehtävät, mutta tähän täällä muuten on niinku paljon sisältöä, että ne on vaan pistetty pari saarta sun muuta hauskoja merkkejä, mitkä nyt ei oikeastaan tee mitään. Mutta täällä on niitä laivoja aika paljon niinku joka paikassa koko kartan alueella sitten tän ekan tehtävän jälkeen, että siellä voi aina ottaa vähän matsia laivojen kanssa, jos sieltä tuntuu. Ja tässä on niistä ensimmäinen. Käännä laiva ja ammu täyslaidallinen. Jos ammut suoraan edestä tai takaa, tykin kuulat tekevät paljon enemmän ammuja. Heidän vastansa kaatui ja hyökkäysverkot repesivät. Ohjaa vihollislaivan rinnalle ja hyppää kyytiin. Siellä on taatusti aarteita. Vaihtoehtoisesti voit ampua vielä yhden täyslaidallisen ja upottaa sen meren pohjaan. No, tänne näin. No,
Tää on kyllä melkoista veivailua. Mä haluaisin nyt... Elikkä tästä se huomaat, että... Nyt siitä! Nujera vihollis... Me ollaan Tikarisaaren lähellä! Pudota ankkuri rannan lähelle! Tota on niinku pakko yrittää joka kerta. Kartta on sulla, Sly! Valitse se tehosteeksi ja seuraa vihjeitä aarteen luo! Ensimmäinen vihje taitaa olla! Seiso alla patsaan katseen, niin alkaa matka luokse aarteen! Tässä on aivan loistava musiikki taas tää jakson. Tää kuulostaa taas tämmöseltä tosi salaperäiseltä. Ihan kuin oltaisikin jossain salaperäisen aarteen metsästyksen parissa täällä. Pahuus! Lisää piraatteja! Niillä on taatusti laiva saaren vastarannalla! Vältelkää niitä, jos voitte! Niitä voi olla paljonkin! No on. Sitten on ne likinäköiset krokotiilit myös. Pääseehän tästä jo ylös. No, pääsee ainakin tähän näin, mutta lähtökohtaisesti ei tästä ylöspäin mukamas. Taas nää on ihan läpinäkyviä, tai siis läpinäkyviä. No ne on läpinäkyviä, vaan niihin ei niinku voi osua tai mitään. Mutta ollaan täällä näin. Täällä huipulla. Taas vaihteeksi. Tonnehan ei pääse, koska siis peli luokittelee meidät kuolleeksi, jos menemme niin pitkälle tuonne. Mut kattokaa nyt tätä merta. Toi meri näyttää kyllä sen verran epäaidolta, että... No, kyllähän se liikkuu, jos lähelle mennään, mutta ei muuten. Käydäs kattelee näitä krokotiileja ensin täällä. Silmät auki, Sly! Tällä saarella asuu likinäköisiä lisää! Kyllä on nopeita nuo liskot. Ja noitahan siis käsitellään tässä pelissä kuin vartioita. On kyllä helkkarin nopeita, mutta siis... Pitää ensin lyödä niitä, niin sit niillä voi tehdä hiljaisen siivouksen. Perus. Niin, ja sitten on tietysti se piraattiklitsi. Kaikkihan me sen tiedämme. Tuus nyt tähän näin. Ahoi! Kerro lippulaivan salasana! Lähetän salasanaa! Paapuri, runko, masto, masto! Anteeksi, toveri! Sitten tulee kommenttia kohta. Tervehdys! Klassikko. Elikkä tästä lähdetään liikkeelle. Mä nyt en ihan muista ulkoa tätä, mutta kai se tästä muistuu pikkuhiljaa. Tämä se on! Seuraa seuraavia vihjeitä, Arthur! Hyvä! Jos sä joudut poistumaan karttatilasta hetkeksi! Karttatilassa sä voit katsoa ympärillesi oikealla analogisella sauvalla. Siitä voi olla apua etsiessäsi vihjeen mainitsemaa palmupuiden kehää! Sly, kun sä oot edennyt oikean määrän askeleita, pysähdy ja paina ympyränäppäintä saadaksesi seuraavan vihjeen! Bentleyn puheet sekoittaa mun päässä laskun. Perhana. Taas mä sekosin. Ei kannattais puhua yhtään mitään. Pitääkö laskea ääneen tai jotain? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Näyttää siltä, että joudut poistumaan karttatilasta ratkaistaaksesi vihjeen. Etsi tätä kolme palmun saarta oikealla analogisella sauvalla. Kun se löytyy, palaa karttatilaan, niin suuntamerkki osoittaa samaan suuntaan. Tuolla on kolme palmu. Mutta siis periaatteessa tässähän on vaan nämä perusilmansuunnat. Plus noin väli-ilmansuunnat. Elikkä länsi, itä, etelä, pohjoinen, koillinen, kakko, lounas, luode. Ja tällä kertaa pitää mennä tohon suuntaan. Lennäpä jonkkaan. Ai, noni. Mulla ei ole työntöhyökkäystaso kolmosta, niin siksi se ei lennä jonkkaan. Harmillista. Mutta tässä on viimeinen vihje enää.
käykö? Me tullaan, Sly! Tää on liian siistiä! No se on sun saalis, Dimitri. Kunnia taitaa kuulua sulle. Voi riemun päivää! Te Cooper-jengi olette hyvä sakki! Napa kymppiin nämä supersukellusvarusteet korostavat syvän meren sukellustyyliäni. Niin monimutkaiset. Isoisäsi oli taiteilija. En ole koskaan nähnyt tällaista ammattitaitoa. Hänellä oli taito hallussa. Sopivat asuuni. Voi tanssia, sukeltaa ja koristella. Koristella, hä? Oliko siellä mitään muuta? Niin, katsokaapa tarkasti. Hoi, kravut! Ette kai luule, et voivanne varastaa seitsemän meren älykkäimmältä mieheltä seuraamuksitta? Ehkä mä myöhästyin kirstun avaamisesta, mutta saavuin sopivasti varastamaan kullan! Päästä Penelope, me voidaan sopia asiasta. Penelope on tytön nimi! Söpö kuin sonetti! Ja kuinka makeaa onkaan tytön hiusten tuoksu! Huhhuh. Mätetään tätä mänttiä! Ei! Hän satuttaa Penelopea! Hän on tappaja! Niin! Sä löysit oikean sanan! Tappaja! Painukaa laivaanne! Tää kulta kuuluu mulle tai tyttö maksaa siitä! Valitkaa siitä! Meillä ei ole vaihtoehtoja, Kamut. Kaikki takaisin laivaan! Te ette voi hylätä mua! Auttakaa! Mua pelottaa! Tottele häntä, Penelope! Pysy hengissä! Me pelastetaan sut! Mä uskon suhun. Ja mä uskon, että teitin piti viveltää paattiinne! Alkakaa painua! Heti! Oho! Ja minne mennään diaesitystä varten? No, tietysti laivan kannen alle, minnes muuallekaan. Nyt ainoa tavoitteemme on pelastaa toverimme ja ystävämme Penelope. Lafin laiva, pääkallo, on palannut verikylpylahteen Penelope vankinaan. Tilanne on paha. Emme pysty mitenkään livahtamaan satamaan. Ja saaren toista puolta suojaavat riutat. Meitä odottaa siis taistelu. Lafi on älykäs vastustaja. Ja me tarvitaan kaikki jipot tilanteen kääntämiseksi eduksemme. Ensin me laitetaan Dimitrin sukellusvarusteet käyttöön keräämällä aseita läheisestä uponneesta laivasta. Me tarvitaan lisää tulivoimaa, jotta voimme vaurioittaa panssaroitua pääkalloa. Tulivoimasta on hyötyä myös toisessa tavoitteessamme, Punapurien klaanin tuhoamisessa. He ovat Lafin palkkasotureita. Heidät on yllätettävä nyt, kun he hajaantuivat etsimään meitä. Jos he hyökkäisivät yhtä aikaa, emme mitenkään selviäisi hengissä. Ja lopuksi me käännetään keula kohti vesiä, joilla asustaa merirosvojen murskaajaksi kutsuma merihirviö. Murskaajasta ei tiedetä paljon, mutta voimme analysoida sen tekniikkaa. Varmaa on, että kaikki Lafin miehet pelkäävät sitä. Se voi olla merkittävä apu tässä tilanteessamme. Joo, jep jep. Elikkä heti merimusiikit käyntiin ja mitään muita ei voi valita tässä sitten kuin slaita tai varasverkkokonetta. Ja eihän täällä ole enää uusia tehostimia. Siinä on kaikki tehostimet, mitä on jäljellä täällä mahdollista ostaa. Elikkä tämmöset kartat. Aavanmeren taistelu on tuolla suunnassa. Syvyyksien murskaa ja tuolla. Ja sitten tuolla on Syvänmeren vaara. Mun omasta mielestäni niin mä en nyt niin tosta murskaajatehtävästä tykkää, mutta noin kaksi muuta on kyllä tosi hyviä. Jotenka kun tartutaan ruoriin, niin pitää katsella tässä, että mennään tuohon murskaajatehtävään ensin, koska hoidetaan se nyt alta pois. Kestää ikuisuus kuitenkin mennä tota sinne Syvänmeren vaaratehtävään, kun se on siellä alalaidassa, pitää mennä vähän vastatuuleen niin pitkän matkaa. Joten tässä on siis tämä pieni pölypilvi. Se näyttää pölypilveltä, missä tuo murskaajatehtävä oikein on. Se on aika pieni kokoinenkin, mutta mennä sinne vaan. Hirviön pitäisi asustaa näissä syvissä, usvaisissa vesissä.
Pitäkää silmät auki! Sori Bentley, mä en näe mitään tässä sumussa. Jos merihirviö on täällä, me ei voida löytää sitä mitenkään. Meidän on löydettävä se ja selvitettävä, miksi merirosvot pelkäävät sitä. Pandakunkku, onko sulla ilotulitteita, joista saataisiin vähän valoa? Se helpottaisi otuksen havaitsemista. Ne eivät pala pitkään. Ne vain räjähtävät kauniisti ja katoavat sitten kuin ukkonen. Pyromaani. Meidän tosiaan kannattaisi häipyä. Näkyvyys on niin huono, että me voidaan ajaa karille. Silloin laiva kärsisi pahasti. Ja tämäkö ei ole pahasti kärsimistä? Okei, jotain tällaista mä tarkoitinkin. Se merihirviö hyökkää. Mene kannen alle ja rauhoittele muita. Minä kohtaan olion taiteellisilla ilotulitteillani. Jos tarvitset lisävoimia, huuda. Mä tulen apuun. Niin pandakunkulla kuin lopulta tällä Dimitrillähän ei pelattu kuin se kahden keikan verran. Kutosjaksossa pandakunkulla ei yllättäen pelattu yhtään. Ja sille kai löytynyt mitään järkevää käyttöä. Hää? Aika vähän menee kyllä helttiä tosta, huomasin nyt vasta. Eihän tohon riitä kuin yksi ilotulite, niin saat goneen. Riittää vaan lukitsemaan se. Päätit siis kohdata minut. Tässä on pandakunkku, mestari! Uudestaan vaan sitten näköjään. Täyslaidallinen. Ei helpolla luovuta kyllä. Ja uudestaan vaan. Missä nyt meni? Kätkeydy vetten alle. Piilottele paremmiltasi. Se vetää laivaa veden alle. Jos laiva kallistuu liikaa johonkin suuntaan, me painutaan pohjaan. Mähän tiedän, että tän voi tehdä myös. Me upotaan, jos laiva tästä vielä kallistuu. Mä tiedän myös, että noitahan voi pistää ihan vaan tollasen neliöhyökkäysliikkeellä, niin irti noita lonkeroita. Mutta mä nyt ajattelin, että mä en oikein tiedä, että mikä on se tarkka taktiikka se, kun mä en oikein itse kokeillut sitä ainakaan onnistuneesti ikinä, että tää ei näytä hyvältä. Slai turpa kiinni nyt. Kaikki lähti kerralla. Nouse ja anna minun rangaista sinua. Toimiks tää tälleen? No ei näköjään kyllä.
kauniilla ilotulitteilla, niin minä... Ne loppuivat. Cooper! Tarvitsen nyt apua. Tässä ollaan. Mikä on tilanne? Suojele alusta, kun menen kannen alle tekemään lisää raketteja. Ja lopulta niitähän ei tarvittu edes. Ai. Ei tää nyt niin pitkä tehtävä ole. Seurasitko taistelua, Bentley? Murskaaja on varmasti jo viimeisillään. Mitä sillä voisi olla jäljellä? Semmonen 30 metriä ja kymmeniä lonkeroita, karkeasti arvioituna. Joo. Kaline on tiellä. Ai nyt jo. No. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Mä en saa mitään kiinni tällä hetkellä. Uppas sieltä joo. Mitä? Oikeesti? Vediks mä ohi? Joo, nyt mä sitten siis... Farssi! Tällä hetkellä. Nyt mä osun sun. Mä kuolen muuten kohta. Nyt varuilla. Sieltä tulee kuitenkin noita tulipallojakin. Ja se on siinä. Hoho. Oiva mahtava taistelu. Kunkun ja Cooperin veroinen. Sä pehmitit otusta mukavasti. Se oli järisyttävä taistelu, veljet. Voitte olla ylpeitä. Kuule, Kuru, pääsetkö sä tän otuksen mieleen? Loisto idea, mutta oletko varma, että pystyt siihen? Tehdään sitten niin. Ole vain varovainen. Mitä hän yrittää tehdä? Hankkia meille uuden liittolaisen! Se sai murskaajan haltuun ilman, että se edes koski siihen. Mestari! Älä jätä meitä! Sinne meni. Ja se on sitten Pandakukun keikka suoritettu. No kyllä sitten valtaosa oli jo. Pandakunkun. Siis oikeesti hopeatrofi, mitä ihmettä. Helpoin platina ikinä, Sly 3. Siis ihan for real, näin on. Ja mennäs Aavanmeren taistelun tästä. Sit vaan odotellaan hetki. Lähestymme yhtä Punapurjeen klaanin alusta! Miehet asemiin! Hienoa! Saimme houkuteltua yhden erilleen laivastosta! Vallatkaa vihollislaiva, kun se masto on kaatunut! Meidän on selvitettävä muun klaanin partioreitit! Suunnittelulla me pystymme yllättämään heidän pienissä ryhmissä! Aseisiin! Se masto kaatui! Aja laiva sitä päin ja hyppää sen kannelle! Tu muistaa aina, kun... Melkein aina tuon aluksen ehtii tuhoamaan, kun se on asetettu just silleen, että sen pystyy tuhoamaan yhdellä täyslaillisesti tosi nopeasti, niin toi aseisiin tulee saman tien sen ekan dialogin jälkeen. Hoitele Punapurjeen kapteeni, niin hänen miehistönsä antautuu varmasti! Maakrapu, Missä se ensimmäinen laiva on?
Missä siitä on merkintä? Ei missään. Viimeisenä arvonahan on sitten pelätty merirosvo. Siellä tulee kaikennäköisiä arvonimikkeitä sillä varre. Mä analysoin partioaikataulun ja merkitsin merikarttaan parhaan paikan hyökätä. Niin siitähän tulee sitten erilaisia arvonimikkeitä tässä sitä mukaan, kun näitä laivoja tuhoaa, mutta mä en muista sitä tarkkaa määrää, että paljon siihen pelättyyn merirosvoon oikein tarvitaan. Ainakin 50 muistaakseni, ainakin. Valmistautukaa kamut! Taistelupaikka lähestyy! Yhtäkkiä niitä oli kolme raksia. Aha, siellä olisi ollut... Käännys nyt vähän. No ei sitten. Ukkostykit! Ja siinä meni kaksi jo yhdellä täyslaidallisella per yksi VD. Juu, ammutaas nopeesti. Sanoilta muutaman tykin pois. Tosin me ollaan kyllä aika pulassa. Vai ollaanko? Ollaan. Eiku hetkinen. Ampukas. On ne kyllä tyhmiä. Oh jee! Voit vallata tämän laivan, jos haluat. Mutta meillä on jo laivaston loppuosan koordinaatit. Ihan oikeesti. Näitä ei pysty hoitaa niin nopeasti kuin niitä koirakapteeneita, koska nää lentää hetkisen verran johonkin suuntaan, kun näihin pistää ton hyppyhyökkäyslu ykkösen, mutta kyllä nekin ottaa aina 2 helttiä kerralla. Kuten huomaatte, niin keskimäärin noista kaapotuista laivoista saa huomattavasti enemmän saalista, ja yhtäkkiä mulla on yli 2 tonnia. Semmosta. Nyt 4 laivaa kerralla, mulla ei olisi täysiä helttejä. Ota taas pieni heltti tästä näin. Auttoi huomattavasti. Oho, nyt näyttää pahalta. Otetaas tosta. Ei ehdi millään. Ah. Noin, sentään. Noin kaikki 3 laivaa nyt yhdessä sumpussa. Otetaan tosta noin hyvä osuma. Kyllä, täydellinen osuma. Se meni... se meni ykösellä, vaikka mulla ei ollut yhtä tykkiä tuolta puolelta. Eikö tää laiva muka ole näin, siis niinku oikeesti? Ei tää laiva ois nopee. Ei oo totta. Myö kuollaan kohta. Joo. Tää oli tässä. Kuolin oikeesti. Mistäs tää lähtee liikkeelle? Miksi se piti ampua sitä kohta? Laivaa kärsinyt jo paljon. No kyllä. Kyllä 4 laivaa kerralla, niin on se kyllä aika paha. Ja... Aivan hölppii vettä. Varsinkin. Mahtavaa! Koska. Nyt nämä kaikki laivat niinku... Koittaa tuhota meitin samaan aikaan. Ne ei ammu toisiaan ollenkaan. Jos ne laivat on niinku eri lipun alla, niin silloinhan jos ottaa semmoisen fightin, missä on useampi laiva, niin ne koittaa ampu toisiaan sieltä. Oh, nyt vasta 1. Täydellinen osuma, siitäkö?
Noin. Äkkiä pois tuli linjalta. Noin. Ohi vedit. Täällä on kyllä vähän ladattavaa vielä. En mä voinut vetää. Ei toi ollut ladannut vielä toi tykki. Nyt saadaan täydellinen osuma onneksi tästä näin. No melkein, oli se vähän sivussa. Ja siksipä ei mennyt mihinkään. Upea osuma! Aha. Käänny lisää vielä. Hyvä. Upea kuva! Ja missäs täällä mennään? Joo. Käänny vielä vähän lisää. Vielä vähän. No ei sitten. Miettikää, miten älyttömästi mä menetin oikeasti helttiä siellä edellisellä kerralla, kun nyt mä pärjäsin sillä, että puolet meni periaatteessa molemmilta puolilta. Oh, tuutko sä tänne näin? Näköjään tulit jo. Ja mitäs ihmettä taas tapahtuukaan? Se oli siinä. Tuosta toi heltti vaikka saman tien, mikä tässä on lojumassa. Mikä itse asiassa saa paljon. Joo, eli tässä ei oikein muuta vaihtoehtoa kuin mennä nyt suoraan alaspäin. Älkää ottako. No just. Semmosta hauskaa. Arvo rättipoika. Joten syvän meren vaara vihdoin lähestyy. Ja sehän onkin täällä aika jänskässä paikassa. Tästä oikealle ja sola kapenee. Sitten joku miettii, että no miten joku tyhmä on tänne laivalla ajanut. Laivan hyllyn lähellä. Pudota ankkuri rannan lähelle. Menin ohi siitä jo. Onko kaikki valmista? Varusteet on. Uimapuku on, ja menomme huorittaa loputtomiin. Kaikki on valmista menoon. Siistii, Isukki! Mitä jos veisit kamasi meren pohjaan ja ryhtyisit sukeltamaan? Silleen sukkelaan! Voihan sitä yrittää, mutta sinä et ikinä kykene minun tyyliin. Se on kuin savua. Siitä ei saa otetta. Ja sitä on kaikkialla. Oli mitä noi, sano pois vaan! Sinulla on oma tyylisi. No niin! Tavoite on riutan takana. Haluamme lisää tällaisia tykin tehostekaulureita. Siirrämme laivan hylyn päälle ja laskemme korin, johon voit kerätä niitä. Selvä, veliseni. Kerään kaulurit korin koristeeksi tuossa tuokiossa. Siistii! Hei, mähän voisin päivittää uimalasisi syvyysoptimojilla. Näkisit hait paremmin. Ja entäs jos ei? Mikä on ei, tämä? Ei sukeltaja! Liiku toimintanäppäimillä eteenpäin! Vasemmalle, oikealle ja taaksepäin! Laukaise harppuuna pyssy R1 näppäimellä! Tässäkin tää musiikki on aivan loistava. En mä sitä hyökkäysmusiikista niin tiedä, mutta tää on kyllä. Ja taas pitää kyllä ohjaimet. Uintiasetukset ylös alas käännetty. Tää tuntui tosi vaikeelta ja todella kauhistuttavalta tämä tehtävä, kun tätä ekaa kertaa pelas, mutta sittemmin. Me siirrettiin laiva ja lasketaan koria, jotta sä voit pudottaa tehostekaulurit siihen. Niin ja vielä yksi juttu. Jos joku haista hyökkää, kannattaa ehkä uida sivuttain. Se voi olla elämän ja kuoleman kysymys. Joo. Sieltä laskeutuu kori. Mutta sitten, kun tätä on pelannut sen jälkeen, niin tästä on tullut ihan mukava. Nappaa se nyt siitä. Missä se kori on? Tuolla noin. Loistavaa! Nämä tehostekaulurit ovat korvaamattomia taistelussa pääkalloa vastaan!
ja tykkimme eivät... Toinen! Enää 4 jäljellä! Sä oot todellinen hengen pelastaja! Meillä oli muutama tehostekauri, mutta pajalla sarjalla tykkejä on vaikea kalibroida! Varsinkin niinku... Kuolimatkassa ollaan! Vielä 3! Noi hait oli ihan törkeen pelottavia. Ja niitten ääniefektit varsinkin. Niin ehkä se lisäsi sitä tuskaa tämän tehtävän suorittamisessa silloin kauan sitten. Enää 2! Tarvitsemme enää 1! Missäs se nyt onkaan? Sen pitäisi hehkua hieman. Se näkee täältä pinnalta niin törkeen helposti. Paitsi ei nyt jostain syystä. Tuolla noin. Olikin piilossa. Täydellistä! Me kiskotaan tavarat ylös! Sitten toinen vaihe! Jotta pystymme hyödyntämään tehostekaulureita, ruutia pitää vahvistaa jauhetuilla vasarahaiden ruodoilla! Keltaiset nuolikot houkuttelevat niitä! Ui riutan alla oleviin luoliin ja pyydystä pari nuolikkoa! Niitä on siellä jossakin! Varaudu uimaan ripeästi! No kyllä. Ensin kestää hirvittävän pitkä aika, kun niitä löytää. Sitten kun ne löytää, niin niitä ei saa millään kiinni. Siellä. Vitsi, noin pelottaa noin hait vieläkin mua. Pyydystä vielä 1, niin vasarahait tulevat paikalle! Vaikuttava uintisuoritus, Dimitri! Vasarahait saapuvat kuten odotinkin! Suuntaa riutan päälle ja valmistaudu syvämeren metsästykseen! No missäs nyt ollaan? Sivuttain kuin hai hyökkää! Se on vanha, mutta hyvä tapa pysyä hengissä! Läikun menoksi! Joo, missäs niitä mahtaa olla taas pelottelemassa meikäläistä, kun tää on tästä first person näkökulmasta, niin tää onkin meininki. No tuus nyt tänne näin. Oho, osu. Näin, huhhuh. Hienosti ammuttu! Me tarvitaan monta vasarahaita! Pelaa rauhassa varman päälle! Mutta jos voit, nappaa kaikki alueen vasarahait! Toi on vaikeeta osua suoraan siihen suuhun. Niin, paitsi jos peruuttaa aivan. No niin, nythän tää tuli tajuttua taas. Tästähän tuli helppoa. Vedenalainen armeija! Enää 1 vasarahan jäljellä! Kukkuluuru! No, mitä? Mahtavaa, veliseni! Sun malli ja metodi toi meille reteen merirosvoraudan! Sä oot oikea Cooperin tiimin täyskultainen tähti! Me voidaan nyt ottaa mittaa pääkallosta! Katsotaan, miten älykäs Lafi on, kun hän saa tykin kulan päin pläsiä! Ja Dimitriltäkin keikka suoritettu. Ja sitten viimeinen dia-esitys koko pelissä. Operaatio Käänteinen petos! Tavoitteemme on siis pelastaa Penelope. Penelope on oikukas, joten Lafi on epäilemättä lukinut hänet johonkin varmaan loukkoon. Ne ovat 1, Kalliolinna, ja 2, Pääkallon putka. Ryhmämme on liian pieni 2 samanaikaiseen hyökkäykseen, joten meidän on käytettävä hämäystä. Ensin me purjehditaan satamaan ampumaan pääkalloa. Meillä on yllätys ja päivitetyt tykit, joten eiköhän me selvitä. Mutta koska Penelope saattaa olla aluksessa, me emme voi upottaa sitä. Kun mastot kaatuvat, Sly hyppää vihollisalukseen ja antautuu saman tien. Se on tarpeen 2 syystä. Ensinnäkin, laiva on täynnä merirosvoja, aivan liian täynnä taisteltavaksi. Toiseksi, se on paras tapa päästä Lafiin puheille. Hän on niin ylimielinen, että jos hänet saa suuttumaan, hän paljastaa Penelopen piilopaikan.
Ymmärsitkö, Sly? Ärsytä tyyppi järjiltään! Se on ainoa mahdollisuutemme pelastaa Penelope, kun hän puhuu. Toteutamme suunnitelman A- tai B-tilanteen mukaan. Luffy on älykäs mies, ja meidän on voitettava hänet omassa pelissään. Operaation nimi Käänteinen petos. Vähän lupailikin peli parasta operaatiota tähän mennessä, mutta en mä nyt sanoisi, että kyllä neloseksi on operaatio mun mielestä vähän parempi. Joten katsotaan, ei rahat kyllä riitä. Yksi tehostin jää. Olkoon se varkaa refleksit sitä, eiku hetkinen. Voin kyllä näyttää sillä vähän juttuja tuossa Cooperin holvikeikassa, että no, mulla on just se 1400, otetaan toi kalliimpi vaan pois. Tossa, joten raivopommi jäi vielä, voi voi. Sitä ei nyt sitten saatu millään. Kaipa. Ja matkaamme takaisin sinne, mistä lähdemme liikkeelle. No niin, jos ei nyt tule laivoja teille, niin reitti pitäisi olla selvä, eli kohta lähdetään operoimaan. Taisteluasemiin, kohta alkaa tapahtua. Tässä on tosi arasta, Sly! Varo kareja ja purjehdi tarkasti! Kohta tunkee sen eteen. Jos vaan millään pääsis, se on kyllä perhana nopea alus taas vaihteeksi. Aha, voi voi. Pelitkö ohitti? Perhana, kun nekin koittaa kääntyä. No okei, ammutaan sitten. Oho! Ammutaan tältäkin puolelta. Mä oon nähnyt kerran, kun toi pääkallo on juuttunut tohon Kalliolinnan viereen silleen, että se ei edes pystynyt liikkumaan. Se oli ihan älytöntä. Nyt saadaan täydellinen osuma. No ei saada millään. Luffyn mastot kaatuivat! Aja kylkeen ja hyppää kannelle! Oikeesti, Cooper! Olipa typerää hypätä yli 100 miehen keskelle! Oletko varma, että keppisi kestää kaikkien kallojen mätkimistä? Mä en tiedä teistä kaikista, mutta sun kallosta se selviää varmasti. Vangitkaa hänet ja pysykää vihollisaluksesta kaukana! Te haiskahtaa tempulta! Pää pystyy, miehet! Edellisestä lankulakävelytyksestä onkin jo aikaa! Jos joskus on oikea hetki suututtaa hänet, niin nyt. Jahas, peli viimeiset dialogit myöskin. Ja tässähän on oikea vastaus tämä loukata hänen luovuuttaan. Koska sehän on ainoa näistä, mikä loukkaa häntä itseään. Tämä sinänsä on vähän looginen. Eihän se välitä sen laivasta tai miehistöstä oikeasti yhtään. Mutta kuten huomaatte, niin tässä osiossahan on siis kokonaan oma musiikkinsa. Se on melkein sama kuin toi normimusiikki tässä vitosjaksossa, mutta se on vähän modifoitu. Sä panet mut kävelemään lankulla. Sepä kovin luovalla, Fii. Ai ei luova! Mä olen seitsemän meren älykkäin mies, senkin herjaava huotra! Huhhuh, melkosta. No niin oli kyllä. Ja tässä on, että irvailla hänen piraattipuhelin. Sä olet tosi taitava puhumaan merirosvoa. Sen kun latelet löpiä, niin pau! Merirosvo herjaa pukkaa. Sä olet ehkä nopea vilkkaamaan, mutta kuka piilotti tytön, hä? Minä! Etkä sä löydä häntä koskaan! Eikö tässä lukenut jotain, että nyt on aika painaa täysillä? Joo. Loukata. Ei, tää oli tehdä pilkkaa sieppauksesta. Mä en pelkää Penelopen puolesta. Hän vapauttaa itsensä aamuun mennessä ja palaa viemään lompakkosi. Ha! Se laululintu ei pakene koskaan kallolinnasta! Oh, hän on raudoissa ja pysyy, kunnes suostuu rakastamaan minua vihoistani huolimatta. Nyt mä päästän hait lounastamaan. Sähän se määräät. Musiikki kertoo jo kaiken tässä kohtaa. Vauhtia, Möri! Penelope on Kallolinnassa lukkojen takana.
Selvä! Mitä? Rapu pääsee pakoon! Kimppuun, pojat! Merkilippu vastoon! Tästä tulee sota! Varo vähän, Möri. Koko kaupunki tähtää meitä. Kyllä. Jätä mut laiturille. Mä juoksen pelastamaan Penelopea. Suojele venettä, me tarvitaan sitä pakomatkaan. Mä hoidan homman! Ala jo mennä! Sly, Kalliolinnaan pääsee takakautta! Loikin kelluvia laatikoita pitkin! Penelope ja mä järjestimme kävelytillan ylös asti! Tässä on pieni oikotie, kuten jo näytin jakson alkupuolella. Just pääsin. Penelope, oletko sä siellä? Pelastus saapui. Lafi! Hän on hyvä. Krabunielaisi syötin koukkuineen päivineen. Luuli jujuttavansa 7 veren älykkäitä miestä. Tuskin vaan. Yliperämies Jones. Niin, sir. Ota lauma parhaita miehiä ja hyökkää Cooperin laivaan. Siellä on taatusti jokunen rotta kyydissä. Mutta, sir. Älä keskeytä minua tai olet vetänyt henkeä viimeisen kerran. Cooperin laiva yrittää avoveteen, sir. Rattiapa hyvinkin. Nostakaa purjeet maston pätkiin. Jos he pääsevät merelle, he pääsevät karkuun. Selvä, sir. Bentley, Slylla on vähän kiirus. Ja Lafin laiva saavuttaa sua. Pidä homma kasassa ja tavataan sataman suulla. Jos pääsemme syviin vesiin, pystyn rivahtamaan tämän tyypin käsistä. Entä Sly? Pidä pää kylmänä! Homma jatkuu vielä! Pahus! Tämä tuuli vie heidät merelle! Jones! Niin, sir! Lataa tykit ja valmistaudu käännökseen! Jos tuuli ei riitä, rauta ja ruuti tepsivät! Tuulta! Siellä! Kyllä ette taineet ihan selvitä satamasta avoveteen! Valmistautukaa antautumaan! Sori, Lafi, mutta tässä on jo varmasti riittävän syvää! Niin se riittää hauraksi asti! Kuru! Murskaaja! Nyt! Kautta pauhun! Murskaaja! Murskaaja! Loppu koittaa! Haatu tätä! Kurjaa! Aivan älytöntä. Samat sanat! Mä keskityn Penelopen vapauttamiseen! Hoitele sä kannelle eksyvät merirosvot! Ohjaa lonkeroita vasemmalla ja oikealla analogisella sauvalla! Ja liiskaa tyypit R1 ja L1 näppäimillä! Selvä. Ja tämä osa tästä tehtävästä on vähän... meh. Tää kestää ikuisuuden tää vaihe. Tää yksi vaihe tässä tehtävässä, mä muistan, että olihan tääkin kyllä vaikea silloin, kun tätä ekaa kertaa pelas kyllä. Melkein kaikki, melkeinpä mitä tässä nelos- ja vitos- ja kutosjaksossa, no ei tehty kutosjaksossa ihan kaikki, mutta semmoset, jotkut ne pelat ekaa kertaa niitä, niin kyllä ne ihan vaativia oli. Ja jos silleen miettii näitä Sly 3:n tasoja, niin on se vähän suhteessa Sly 2:seenkin, että Sly 2:ssa oli jaksot 1:stä 3:een. Yksi maassa, 3 jäljellä. Niin nyt oli vasta 1. 1:stä 3:een siinäkin pelissä niin oli aika helppoja, että sama juttu, mutta sinänsä tässä pelissä on vaan 6 jaksoa lähtökohtaisesti. Mutta Sly 2:ssa oli 8. Oho, nyt on paha. Oho. Pitäisikö alkaa rynkyttämään jo pikkuhiljaa? Loppua kohti, niin kyllä pitää alkaa rynkyttämään jo. Jatka, Kuru! Enää 2! Eli ollaan puolessa välissä vasta nyt. Kyllä.
ehdoin tahdoin nämä merimiehet, jotka siis oikeasti, kuten legitisti sanottua, vielä yksi. Kestä vielä hetki. Pelkäävät murskaajaa. Niin ehdoin tahdoin lähtee ryntäämään tänne kannelle. Kyllä. Ne on nyt synkronoituna. Oli noin lonkerat. Valmista! Bentley! Mä... Sä... Käske hirviö pois, tai tyttöä sattuu! Perä nyt, Kuru! Mä hoidan tän tyypin! Hei, sen tosiaan teit! Uskottelitte minun olevan älykkäämpi ja sitten jujutitte tämän pedon ulottuville! Nostan hattua! Sä olet nokkelin mies, jonka olen koskaan saanut voittaa! Kuulitko sä, Sly? Joo. Mä alan hahmottaa tilanteen. Hoi! Kuru! Hai, Sly! Hän ei osaa uida! Niin, toveri, mutta kuka sinua auttaa? Jaa! Mistä tuo miekka tuli? Kilpikonnan ei kosketa, paitsi mä. Merirosvokukkani kukkii lopultakin, mutta sä valitset tän ramman yli 7 meren älykkäimmän miehen. Voi, pidän älykkyydestä. Ja hän voitti sut omassa pelissäsi. Kumpi on siis älykkäämpi? Nyt pää kylmänä ja miekka kuumana. Kaksintaistelun aika. Nyt käymme viikata miehen soidin tanssiin. Siis mitä? Boss Battle Penelopella? Oikeesti? Anteeksi, mitä? Hyppää ja kyyristy vasemmalla analogisella sauvalla. Miltä maistui? Ja Lafilla ei olisi helttiä tässä. Mä mietin aluksi, että mitä ihmettä. Mikä tässä on homman nimi, mutta... Tule takaisin! Eli homman nimi olikin siis, että pudotetaan Luffy pikkuhiljaa ylemmältä tasolta alemmalle ja lopulta kuolemaansa. Ota tuosta! Tai tämmöstä. Jos sitä yrittää... jollain toisella liikkeellä voittaa, niin sitten sehän ei vaan onnistu. Wow! Nouse nyt jaloillesi! Ja tässähän ei sit oikeesti... Tässä oli tietysti oma jujunsa tajuta tän boss battlen idea kokonaan, mutta muuten niin... Onhan tää nyt... Ja joko yksi neljän tai kolmion painallus, niin kolmion painallus, niin jakso oli tässä. Oma neromme veti Lafita nenästä. Ja hän saavutti muutakin kuin pelasti toverimme. Hän sai tyttöystävän. Heidän keskusteluaan oli mukava kuunnella, vaikka niistä ei mitään ymmärtänytkään. Siitä päätellen he sopivat toisilleen kuin valettu. Dimitri oli myös rakastunut. Uudet sukellusvarusteet nousivat hänelle päähän. Hän ilmoitti, että hän tulee sukeltajaksi Cooperin Holvin keikkaan, ennen kuin kukaan ehti edes pyytää. Ja ensimmäistä kertaa mies muistiin, Karmelita ei tullut paikalle jahtaamaan meitä. Mä tainnut lähettää hänelle postikortin. Olisihan se ikävää, jos hän tuntisi itsensä hylätyksi. Ja näin. On enää yksi jakso jäljellä. Ja... kun mä ekaa kertaa näin tän, että mitä, nyt, varkaan kunnia. Tausta on täsmälleen sama kuin lopun alku osiossa, tosin ehkä vähän eri värisenä kylläkin. Tää on vähän synkemmän näköinen mest. Jakso 6, Honor Among Thieves, tuli siis nyt vasta ja mä ihmettelin, että aha, onks tää nyt jo tässä? Tää on viimeinen taso.
Niin, milloin viimeksi Karmelita ei ollut paikalla missään varsinaisessa jaksossa? No, se oli tietysti jakso 7 Sly 2:sta, missä Karmelitasta ei näkynyt hänen vilahdustakaan. Ja tässä jaksossa meni semmoset mukavat 1.42. Aha. Ei sitten taida yhtään sen lyhyempää videota tulla kuin edellisestäkään, elikkä kyllä nämä Sly 3:n jaksot vaan on huomattavasti pitempiä kuin mitään Sly 2:n jaksoista, elikkä semmoista. Jep jep. Näkemiin tältä erää ja päätösjaksoa sitten odottelemaan. Siinä varmasti meneekin se about viikko jälleen kerran. Jotenka näkemisiin ja loppuhuipennus on vielä edessä. Loppas.